Tämä ei olisi nimenomaan maailman lopu, vaan ehkä maailman alunskenaario. Tai että se toivo liittyy siihen, että ikään kuin vähän niin kuin väkipakolla, niin nyt alkaa asioita uudelleen tapahtua. Ei ole mitään öljyä korvaavaa teknologiaa, ei ole mitään öljyä korvaavaa eikä hiiltä korvaavaa energialähdettä. Eli ikään kuin tämä tilanne, niin se kohdataan ja täytyy kohdata riippuen siitä, että missä ollaan maantieteellisesti ja poliittisesti ja paikallisesti ja myös henkisesti. Thank you.